Bonjour, madame. Markin keittiö tarjoaa parhaat eväät Päitsille. Kyllä jaksaa näiden voimalla. Mitä tarvitaan Päitsille mukaan? Ei mitään muuta kuin yksi pytty puhdasta viinaa. Pitäis tosiaan siis nää kaikki pakata. Noi vielä kans. Ja sit eihän siis noissa on mikään hirveä homma kantaa, mutta tossa on. Tässä autossa ei kun ole vittu mitään muuta kuin rockia. Ei mitään vitu räppipaskaa. Ne vetoempat aina saletta. Mikäs byysat sitä laittaa? Perttu on saanut mun Päijänteen ympäri ja jo vlogia. Kohta startti. Ja kaikki, okei. Okay. Kaikki pelittää moitteettomasti taas. Ja kaikki on mennyt heittämällä läpi. Pystyssä vielä. Mitkä mietteet? Huonot. Tää on paskakilpailu. Never again. Much later. Ottaa sit toi sivulevyä vähän. Day 2. Hyvää huomenta.
Koitetaan selvitä Vantaalle asti. Eilen oli vähän probleemia lopun kanssa. Kato nyt! Pitkä matka on sinun haarikertti. Ihme ja kumman, jolloin päästi jo Mäntsälän tänne juustoportin huoltoon. Ei oo juustoportin, kun on tuuliruusu. Tuuliruusuhuolto! Niin, eilen meni siinä aamulla jo vähän toi leikelty polvi otti kipeetä. Niin ei oikee. Ei jotenkin pääkoppa jumiin siitä, kun ei tuli varottua sitä liikaa. Eikä päässyt vittu mihinkään. Ja sitten illalla vielä vedin lipat ja meni just piuha pyörästä. Otti maihin ja sieltä meni sulake hajalle ja joudun tekemään remonttia. Säämme tässä sen vajaa parikymmentä minuuttia. Niin. Siinähän se sitten menikin tää kilpailu. Tai omasta luokasta nyt saa varmaan jokut ja hyvä pisteet, kun ei täällä ole hirveästi kilpailijoitakaan. Ja nyt mä katsoin äsken, niin mä olin yleiskilpailun 18. Siitä huolimatta. Enää ei joskun tässä 3-4 pätkää ja sit Vantaalle maaliin. Että toivottavasti. Niin. No, kyllä sinne pääsee. Joo. Katsotaan Vantaalla viimeksi. No niin, päästiin maaliin siis. Olin oman luokan 4. ja yleiskilpailu 15. Lauantai päivä lähti hyvin käyntiin silloin. Mä itse johdin omaa luokkaa hetken aikaa ja olin yleiskilpailun 6. Mut sitten satutin vähän polvea ja teki ajosta vähän varovaista. Ja sitten oli vielä siinä minuutin verran yhdellä pätkällä jumissakin. Ennen kuin sain pyörän takas reitille. Ja illalla tokavikalla pätkällä tosiaan kaaduin ja tuli vähän vaurio pyörään. Et siellä joutuu tekemään vähän remonttia metässä. Siinä meni vajaa 18 minuuttia aikaa ennen kuin pääsin jatkaa matkaa sieltä. Kisa meni oikeastaan siinä piloille, ja sitten meni vielä kytkille, kun poikki ennen vikaa pätkää, niin joutui ilman kytkintä. Siinäkin meni aika paljon aikaa, kun ei pystynyt ajaa kunnolla. Sunnuntaina sitten ajo alkoi kulkeen taas hyvin, että ajoin oman luokan kakkossijoja ja yleiskilpailun kutossijoja siinä pätkille. Tietysti väheni, niin oli itselle helpompi ajaa. Eikä tarvinnut polvea sillä lailla varoa, kun ei ollut syvää spooria enää. Tosiaan ei pystynyt omassa luokassa enää parantamaan sijoitusta silloin sunnuntaina. Yleiskilpailussa mä otin sen lauantain jäljiltä, niin 7 sijaa paransin vielä. Mutta oman luokan kolmossia jäi johonkin 3 minuutin päähän.
paremminkaan voinut tota, noiden ongelmien jälkeen ajaakaan. Ja tota, kiitos kaikille tukijoille ja sponsoreille ja tietysti huoltomiehille. Ja kiitos teille, kun katsotte tämän videon. Muistakaa tilata